Nyt saat kuulla kertomuksen 101 dalmatialaisesta ja voit itse seurata sitä kirjastasi, kun kuulet tämän äänen. Tiedät, että sinun on aika kääntää lehteä ja nyt aloitamme. Hei! Minä olen Pongo ja olen dalmatian koira. Olen tyylikäs ja laikullinen ja asun isäntäni Rogerin kanssa Lontoossa. Hän on mukava kaveri, joka säveltää kaiket päivät. Joskus elämäni on aika yksitoikkoista, mutta kyllä me kävelemme puistossa päivittäin. Siellä puistossa näin ensimmäisen kerran unelmieni tytön, Perditan, kauniin dalmaattialaisneitosen. Hänen emäntänsä oli viehättävä nuori nainen nimeltään Anita. Mutta Roger ei huomannut häntä laisinkaan. Niinpä tempaisin talutushihnaani ja pinkaisin Anitan luo. Pongo, mitä sinä teet? Oh, voi pyydän tuhannesti anteeksi, neiti. Minä siis tavallaan johdatin Rogerin ja Anitan yhteen. Pian heistä tuli mies ja vaimo. Perditta ja minä olimme onnellisia. Mutta sittenpä meille tulikin puuhaa. Ensin piti muuttaa Rogerin poikamiesboksi oikeaksi kodiksi. Se ei ollutkaan mikään helppo homma. Varmaan sen vuoksi me palkkasimmekin Hannan keittäjäksi ja kotiapulaiseksi. Ja pian kahdella vastanaineella olikin täydellinen koti. Elämä oli suuremmoista. Ja eräänä päivänä Perditta kertoi minulle ihanan uutisen. Rakas Pongo, me saamme pentuja. Sitten se suuri päivä koitti. Hanna oli innoissaan. Herra rouva, palleroiset ovat syntyneet. Me kiiruudimme keittiöön. Siellä Perditta istui ylpeänä 15 suloisen pentunsa kanssa. Roger ja minä tanssimme ympäri huonetta. Pongo, vanha ystäväni, onnittelen. Silloin kuului ovelta kova koputus. Riemumme loppui siihen. Hanna avasi oven. Sisään purjehti Anitan vanha koulutoveri Julmia Juoninen. Perditta vavahteli pelosta. Voi Pongo, tuo on se paha nainen. Julmia kiirehti keittiöön kallissa turkissa. Anita, kultaseni. Kuulin, että odotitte dalmatialaisen pentuja. Minä ostan ne kaikki. Mutta sitten Julmia näki pennut. Mitä? Nehän ovat sekarotuisia. Niissä ei ole laikkuja. Ei, Julmia. Dalmatialaiset saavat laikkunsa vasta muutaman viikon ikäisinä. Jaha, sitten otan ne kaikki. Roger näki, kuinka peloissaan Perditta oli. Ei, me emme myy pentuja. Et saa ainuttakaan. Julmia hymyili ivallisesti. Hyvä on. Pitäkää pikkupetonne, mutta tulette vielä katumaan. Viikot kuluivat. Pennut kasvoivat ja saivat laikkunsa. Hanna piti huolta heistä kuin ylpeä isoäiti. Kaikki pennut olivat erilaisia. Punker oli aina nälkäinen, Laki puolestaan aina pahan teossa. Penny ja Täplä olivat erottamattomat. Mutta kaikki pitivät TV:n katselusta. Heidän lempiohjelmansa oli nimeltään Salama, maailman urhein koira. Pennut riemuitsivat joka viikko, kun heidän sankarinsa sai kiinni jonkun uuden roisto. Eräänä iltana lähdimme, Anita, Roger, Perditta ja minä puistoon kävelylle. Pennut jäivät kotiin ja Hanna jäi huolehtimaan heistä. Poissa ollessamme koputti kaksi konnaa ovelle. Anteeksi, rouva. Meidät lähetettiin sähkölaitokselta uudemme sähkömittarin. Sitä ette kyllä teette varmasti. Te ette saa tulla tänne. Mutta konnat tunkeutuivat väkisin sisään, lukisivat Hannan vintille ja ryöstivät kaikki pennut. Kukaan ei päässyt heidän jäljilleen, eivät edes poliisit. Perditta ja minä olimme aivan murheissamme.
Nyt otamme tutkimukset omiin käsimme ja turvaudumme iltahaukkuun ja kutsumme apuun kaikki Lontoon ja sen esikaupunkien koirat. Viestini kulki koiralta koiralle, läpi kaupungin, aina maaseudun kyliin saakka. Keskellä yötä viestini saavutti Saffronkin. Vanha lammaskoira heräsi siihen. Tuo on hälytys. Pitkä ulvonta, kaksi lyhyttä, yksi minahdus ja haukahdus. 15 pientä dalmatialaisen pentua on kadonnut. Kissa, kersantti Tapsu teki asennon. Evästi! Kahtena viime yönä olen kuullut pentujen haukkuvat olla Juonisen maatilalla. No, sitten täytyy tehdä sinne tutkimusretki. Toimikaa! Kyllä, herra Everski. Kersantti Tapsu lähestyi rappeutunutta maatilaa. Hän kurkisti varovasti sisään pölyisestä ikkunasta. Se oli pakka! Dalmatialaisen pennut! Mutta tuollahan on enemmän kuin 15 pentua! Siellä oli 99 pentua, sekä Jannu ja Lennu, ne kaksi Roistoa ja Julmi ja Juoninen. Illalla se tapahtuu, enkä välitä siitä miten, mutta tahdon laikullisen turkkini huomiseksi, käsitättekö? Kersantti Tapsu kiirehti takaisin kertomaan asiasta Everstille, joka lähetti tiedon meille Lontooseen. Perniitta, ne ovat löytäneet pennut Julmi ja Juonisen maatilalta Suffolkista. Se on kauhean kaukana, Pongo, ja on alkanut sataa luntakin. Meidän täytyy lähteä heti matkaan. Vähän ajan kuluttua palasi kersantti Tapsu takaisin Juonisen maatilalle. Onneksi Jannu ja Lennu katselivat niin kiihkeästi TV:tä, että he eivät huomanneet. Psst, pennut! Seuratkaa minua, jos haluatte pelastaa nahkanne! Pennut ryömivät yksi toisensa jälkeen pakoon seinässä olevasta reiästä. Tapsu oli juuri auttamassa viimeisiä pentuja, kun Roistot huomasivat, mitä oli tekeillä. Ne karkaavat, Jannu! Samassa minä ja Perniitta ryntäsimme taloon. Murisimme ja ärisimme ja pidättelimme Jannua ja Lennua niin, että pennut voivat paeta yöhön. Me kiiruudimme kaikki Everstin ladolle. Ja Perniitta ihmetteli, kun pentuja oli tullut tusinoittaa lisää. Miksi Juoninen halusi niin monta pentua, kersantti Tapsu? Hän aikoo tehdä niistä turkkeja, rouva! Hän on paha, oikea noita. Voi Pongo, mitä me nyt teemme? Meidän täytyy saada pennut jollain tavalla takaisin Lontooseen. Tapsu terästi korviaan. Evästi! Tänne on tulossa kuorma-auto! Jan ja Lennu ovat jäljillämme! Meidän on viivytettävä heitä, kersantti! Pongo, sinä lähdet takakautta. Jannu ja Lennu menivät suoraan Everstin ansaan. Samalla kun vanha lammaskoira kiinnitti heidän huomionsa puoleensa, potkaisi hevonen, jonka nimi oli kapteeni molempia Roistoja, niin että he lensivät ladon seinän läpi. Jannu ja Lennu ontuivat takaisin maatilalle, jossa Julmia jo odotti heitä. Hullut! Hypätkää kuorma-autoon ja etsikää pennutka sinne! Me kamppailimme lumisessa maastossa vähitellen eteenpäin ja etsimme suojaa itsellemme. Ystävällinen kokkenspanieli otti meidät luokseen lämpöiseen navettaan, mutta vielä emme olleet turvassa. Kuulimme, kuinka Roistojen kuorma-auto ajoi ohi. Perniitta oli levoton. Ne jäljittävät meitä, Pongo. En ymmärrä, kuinka voisimme pelastua. Kylläisinä ja tyytyväisinä alkoivat pennut leikkiä hiilikasassa. Perniitta läähätti. Katso, Pongo. Kaikki ovat nyt ihan mustia. Mikä hieno keksintö, Perniitta. Kieriskelemme hiilikasassa ja saamme siten valepuvun. Julmia ei tunne meitä ikinä. Tuumasta toimeen. Samaan aikaan kokkenspanieli löysi meille auton, jolla voimme liftata kotiin Lontooseen. Perniitta ja minä olimme juuri lastaamassa pentuja autoon, kun Julmia ajoi ohi omalla autollaan. Pahaksi onneksi juuri silloin satoi märkää lunta turkilleni ja huuhteli noen pois. Julmia huomasi sen ja jarrutti kiivaasti. Siinä ovat dalmatialaiset! Minä heitin juuri viimeisen pennun autoon, kun Julmia ajoi taakse. Senken pikkupenot! Nyt ette pääsekään karkuun! Hän kiljui ja uhkaili meitä. Lopuksi hän menetti autonsa hallinnan ja ajoi tiellä.
Julmia kaivautuu ulos auton rovustaan. Turkini! Kaudista plikas turkini! En saa sitä koskaan! Viimeinkin olimme turvassa ja matkalla kotiin Lontooseen. Illalla Roger kuuli, kuinka ovea raavittiin. Anita, tule tänne! Pennut ovat palanneet kotiin! Ihanaa, Roger! Mutta kuinka niitä on noin monta? Mitä me niillä kaikilla teemme? Me pidämme ne. Roger oli niin onnellinen, että hän istui pianon ääreen ja sävelsi laulun. Katsotaanpa, siis 99 pentua ja Pongo sekä Perdita. Yhteensä siis 101 dalmattialaista. Minäpä tiedän, Anita. Me ostamme suuren maatilan ja perustamme kennelin dalmattialaisille. Ja juuri niin me teimme. Niin julma hän on ja juoninen tuo, hän harmeja meille taas tänäänkin suo. Voi jospa hän ei saapuisikaan luo, hän juonia julmia tuo. Jo katsensa kylmä on hällä kuin jää, ja juonia täynnä on hänellä pää. Niin vaikea on häntä ymmärtää, ja käytöstä noin hämävää. No kaikki sano, että hän on noita. Ja aivan varmaan totta se myös on. Jos näet hänet vaan ja vaaran katseessaan, niin lähde heti pakoon juoksemaan. Niin tuhma hän on ja juonikas myös. Hän tyhjäksi saattaa sun hyvätkin työs. Hän meille koskaan rauhaa tuskin suo. Se julmia juoninen tuo. Hän on niin julma, se julmia juoninen tuo. Koiramme saa. He leikkiä voivat, kun vain huvittaa. Me kennelin teemme, sen omakseen saa. Nuo suloiset pennut, nyt heidän on maa. Kauniit niityt nuo heille riemun tuo, siellä hauskaa heillä on. Pian ystävät toisensa löytää ja taas peuhataan. Me hoivaamme heitä, he kodin näin saa. He tarvitsee meitä ja turvaavan. Jos käännät kasetin, saat kuulla koko sadun uudestaan, eikä sinun tarvitse kelata nauhaa takaisin.